iltapäivää minunkin puolesta ja terveisiä sieltä meidän PH-hykystä. Ja Raitiina-nimitys tulee siitä, että aika moni on laittanut puhelimeensa minun yhteystietoni niin, että Raitiina soittaa. Ja esimerkiksi tässä paljon tässä ikinä asioissa yhdessä, kenen kanssa tätä tehdään, Iiris Salomaa, niin Iiriksen puhelimessa lukee, että Raitiina soittaa. Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymä on perustettu 1.1.2017. Silloin yhdistyi entiset Aavakunnat, entiset Oivakunnat ja Lahti. Tässä näkyy meidän Päijät-Hämeen alue, ja perusterveydenhuollon hoitaa itsenäisesti näistä kunnista Sysmä ja Heinola, mutta erikoissairaanhoidossa sitten ollaan kaikki yhtä ja samaa PH-hykyä. Meidän ikääntyneiden palveluissa on ollut tarkoituksena suunnitella ikääntyneiden palvelujen palvelukokonaisuus ja määritellä keskeiset palveluprosessit. Me yhtenäistettiin kriteerit ja asiakasmaksut. Ja voi röyhistellä rintaa, kun olen töissä ikääntyneiden palveluja ja kuntoutuksen toimialalla, niin juurikin toimitusjohtaja antoi meille hyvinkin paljon positiivista palautetta, että me ollaan eka toimialue, joka on saanut asiansa järjestymään. No miten tämä meidän tulosalue sitten jakautuu? Meillä on asiakasohjaus Siiri, meillä on kotiin vietävät palvelut, asumispalvelut, geriatrinen osaamiskeskus ja kuntoutuksen toimiala. Tältä näyttää meidän ikääntyneiden palvelu- ja kuntoutuksen tuloskortin etusivu. Halusin nostaa sen tähän näkyviin siinä mielessä, että täällä on näitä keihään kärkiä, johon me tähdätään kaikissa työskentelyssä. Ja esimerkiksi nostan tuolta yhden, että tehdään yhdessä rohkeita ratkaisuja, toimitaan verkostoissa, yhteistyö on voimaa ja että meillä on myöskin turvallista asua siellä omassa kodissa. No mitä RAI-instrumentteja meillä on sitten käytössä? Asiakasohjauksessa on tällä hetkellä käytössä laaja-alaisen palvelutarpeen selvittämisen työkaluina RAI-CA ja HC-arvioinnin mittarimoduli. Kotihoidossa luottavasti RAI-HC, asumispalveluissa meillä on RAI-LTC ja asumispalvelujen sisällä olevissa arviointi- ja kuntoutusyksiköissä RAI-HC-mittarimoduli. Se on luonnollinen jatkuma tuolle asiakasohjauksen työlle. Ja geriatrisen osaamiskeskuksen puolella meillä on yksi niin sanottu hoiva- ja kuntoutusosasto tällä hetkellä enää jäljellä ja siellä on sitten tuo LTC. Lisäksi meillä on MNA-moduli, Phoenix-lääkeseula ja SPPP. Eli meillä on niin sanottu laaja sote-paketti meidän alueella käytössä. No miten sitten tämä ikinämallin implementointi meillä on lähtenyt liikkeelle ja miksi se lähti? Tuossa Satu jo sitä avasi, eli tosiaan vuosi 2014. Ja miksi se sitten lähti liikkeelle? Niin se lähti siitä, että mä siirryin vuonna 2012 vuoden vaihteessa takaisin ikääntyneiden palvelujen palvelukseen ja minut nimitettiin RAI-suunnittelijaksi. Mun työhuone sattui olemaan samalla käytävällä kuin tämän kyseisen fysioterapeutti Iiris Salomaan toimipiste. Hän työskentelee Kaos-klinikalla, eli kaatumisen ehkäisy- ja osteoporoosiklinikalla. No me tunnettiin Iiriksen kanssa toisemme jo sitä ennen, eli oltiin opiskeltu yhtä aikaa kehittämistä ja johtamista ja sitten löimme hynttyyt yhteen tämän asian tiimoilta. No nyt me ollaan taas tässä asiassa uuden edessä, eli meillä laajenee tämä koko toimintamalli käsittämään tämän koko meidän PH-hykyn toimialueen, niin erikoissairaanhoidon kuin meidän perusterveydenhuollonkin. Se, että se on lähtenyt liikkeelle, voin melkein sanoa, että hyvin, niin on varmaankin meidän johtajan ansiota, eli se on otettu heti strategiseksi painopistealueeksi. Se tehtiin heti tuloskorttitavoitteeksi ja myös tällä hetkellä tuloskortissa lukee kyseinen teksti, että toimintamalli on käytössä toimialan kaikilla tulosalueilla.
Mutta mitä myös oli semmoinen hyvä asia, me koetaan, että me kaikki toimijat, oltiimme sitten yksityisiä toimijoita tai julkisia toimijoita, me hoidetaan niitä kaikki niitä samoja kuntalaisia. Ja ajatuksena heti alusta asti oli se, että yksityiset palveluntuottajat kutsutaan mukaan tähän työhön. Suunniteltiin, miten se käyttöönotto tapahtuu, pidettiin systemaattiset koulutukset ja sitä kautta saatiin meille ikinä avainhenkilöitä, joita tällä hetkellä on nyt, ennen kuin se on laajentunut koko Hykyn alueelle, niin niitä on yli 100. Mikä tämän tarkoitus on ollut meillä? Kehittää todellakin ikinämallin mukainen, yhtenäinen, systemaattinen toimintatapa potilaiden, asukkaiden, asiakkaiden, millä nimellä ketäkin missäkin kutsutaan, kaatumistapaturmien ja putoamisten ehkäisemiseksi ja koko hyvinvointikuntayhtymän alueella. No, mitä tavoitteita on tälle toiminnalle asetettu? Ensiksikin se, että henkilökunta osaa entistä paremmin tunnistaa kaatumisen riskissä olevat asiakkaat. Meillä on sovitut yhtenäiset käytänteet, miten me kaatumisten ehkäisyä toteutetaan. Me tunnistetaan riskiä, me arvioidaan, meillä on yhteisesti sovitut mittarit, eli FRAT, FROP, lyhyet kaatumisvaaran arvioinnin mittarit ja sitten tuo meidän niin sanottu RAI-ikinä. Mihkä me kirjataan tulokset, että se on kaikkien koko hoitoketjussa olevien ihmisten näkyvillä, että tämä henkilö on sellainen, jolla on riski kaatua. Me on sovittu toimenpiteitä, mitä me tehdään silloin, kun me havaitaan tämmöinen henkilö, missä vaiheessa me tehdään. Ja myöskin se, että miten me kirjataan niitä niin näiden RAI-arviointien osalta kuin myöskin sitten HYPRO-järjestelmään. Tuossa Satu haastoi teitä miettimään, että kirjataanko kaikki kaatumiset sinne, minne kuuluu, niin kun tämä toimintamalli meillä alkoi, niin todettiin, että meillä ei ollenkaan kirjata niitä kaatumisia ja putoamisia niin kuin pitäisi, niin kuin ohjeet on ollut ja pohdittiin HYPRO-tuloksia, että ei voi olla totta. Ja sitten oli joku koulutuspäivä, niin sitten yksi kotihoidon työntekijä sanoi, että noi on varmaan pelkästään meidän tiimin kaatumisten luku, joka näytti, että koko kotihoidon väessä näin vähän kaadutaan. Osaamisen lisääntyminen ja tiedon hyödyntäminen toiminnassa on myöskin yhtenä tavoitteena, niin hoito- ja palvelusuunnitelmien laadinnassa kuin arjen hoitotilanteissa. Mutta se, että meidän henkilökunta tietää ja oppii ja osaa, niin myöskin he jakaa tietoa ja osallistaa niin asiakkaita kuin omaisia näiden asioiden huomioimiseen. Ja totta kai, kyllä me tavoitellaan sitä, että meidän yksiköissä vähenee niin kaatumiset kuin niistä johtuvien vammojen ja murtumien määräkin. No, aamupäivän tuossa osiossa oli johtajan tai esimiehen roolista ja siitä, että miten hänenkin pitäisi sillä tiedolla johtaa. Ja kun me aloitettiin tämä toimintamalli, niin meillä oli ensimmäinen koulutusosio, johon kutsuttiin kaikki esimiehet. Eli meidän silloinenkin vanhuspalvelujen johtaja, joka on nytkin, niin Ismo Rautiainen oli mukana siinä ja kaikki esimiehet oli siinä aamupäivässä myöskin mukana ja saivat sen samanlaisen tiedon, että mitenkä ja mitä tarkoitetaan ja miten me halutaan tätä asiaa viedä eteenpäin. Ja sitä kautta sitoutettiin siihen myöskin tähän toimintamallin kehittämiseen ja tähän mukana oloon kaikki tahot. Kannustettiin nimenomaan siinä alkuvaiheessa, että kirjataan ylös ne kaikki kaatumiset, mitä meidän yksiköissä tapahtuu, eli sitä HYPRO-järjestelmän käytön parantamista. Ja myöskin sieltä sitten niiden asioiden läpikäyntiä ja niistä tilanteista oppimista. Esimiehen tämmöinen rooli on opastaa, kannustaa, vaatia, kiittää siellä omassa yksikössään niin niitä ikinä avainhenkilöitä kuin kaikkia muitakin niitä työyhteisön ihmisiä. Ja aina aika ajoin ottaa näitä asioita taas esille, ettei se asia unohdu, minkä kautta, mitä ollaan tehty. Hänen toisena oikeana kätenään ikinä asioissa on ikinä avainhenkilö.
ja heti alun pitäen suunniteltiin niin, että joka yksikössä on 1-2 avainhenkilöä. Ja nyt kun ollaan tämmöisessä tilanteessa, että yksiköt loppuu ja väkeä liikkuu, niin koko ajan meillä on se tilanne myöskin, että me koulutetaan koko ajan uutta väkeä ikinä mallin mukaiseen toimintaan. No mikä se ikinä avainhenkilön rooli on? Ensiksi me ajateltiin tässä, että ikinä avainhenkilö ei ole fysioterapeutti, vaan että hän on selkeästi hoitaja. Hän voi olla sairaanhoitaja, hän voi olla lähihoitaja. Se on siellä yksikössä itsessään, ovat sen suunnitelleet, että kuka tuntee tämän asian omakseen, koska kaikki asia, mikä tällaisia viedään malleja eteenpäin, niin se on tosi tärkeää, että se ihminen, kuka siihen valikoituu, on semmoinen, joka haluaa viedä sitä asiaa eteenpäin, joka tuntee sen omakseen. Eikä niin, että no joo, mä tulin tänne, kun mut määrättiin, muuten mä tästä nyt niin hirveästi välitä. Mutta ikinä avainhenkilön tarkoitus ei ole olla se, joka vain tätä työtä tekee, vaan hän myöskin taas opastaa ja kannustaa sitä koko työyksikköä ja sitä muuta henkilöstöä niin siinä kirjaamisessa kuin arvioinnissa, kuin niiden ehkäisytoimien suunnittelussa ja toteutumisessa. No minkälaisia koulutuspäiviä me on tämän asian tiimoilta sitten pidetty? No tietenkin sitä yleistä tietoa siitä kaatumistapaturmista ja niiden aiheuttamista kustannuksista. Ja myöskin on haettu sitä tietoa esimerkiksi sieltä HIPROsta, että miltä se teidän yksikkö näyttää. Ollaan puhuttu kaatumisen ehkäisyn perusteista, miten riskiä arvioidaan, miten kirjataan, minkälaisia toimenpiteitä tehdään, miten se tulee hoito- ja palvelusuunnitelmassa näkyä ja niin edelleen. Sitten meillä on omista yksiköistä aina ollut näitä meidän osaavia ihmisiä, eli se moniammatillisuus tässä nousee myöskin tärkeeseen rooliin. Eli meidän ravitsemusterapeutti on ollut yhden päivän koulutuspäivän tämmöisenä asiantuntijana, eli ravitsemus- ja kaatumisten riski. Sairaala-apteekkari ja osastofarmaseutti on ollut mukana lääkitysasioiden ja kaatumisen riskin asioissa. Eräs fysioterapeutti, jolla on esteettömyyskoulutuksen tai tämmöinen esteettömyystutkijan koulutus myöskin, niin hän on ollut puhumassa siitä, että mitä se esteetön ympäristö tarkoittaa. Myöskin meidän geriatrit ovat tähän mukaan vihkiytyneet. Meillä on puhuttu kerasteniasta, meillä on puhuttu muistisairaan kohtaamisesta ja myöskin sitten meidän inkontinenssihoitajat on ollut mukana niissä koulutuspäivissä. No sitten sitä tietoa. Satu tuossa jo vilauttikin tuota ikinä opasta, mutta sitten tuossa on nuo tiedä- ja toimikortit. Ja mä kun olen töissä siellä asiakasohjauksessa itse sitten, taikka mun työpiste on siellä, niin siellä esimerkiksi järjestetään tällaisia tapahtumia, niin sanottuja aulatapahtumia, jossa käy paljon ikääntyneitä henkilöitä, jotka ei ole vielä minkään palvelun piirissä, niin heillekin tätä kaatumisen ehkäisyn ilosanomaa yritetään viedä etenkin noiden tiedä- ja toimikorttien avulla. Omaishoitaja, kun tulee uusi omaishoitaja, hän saa aina myöskin oppaan tuon tiedä- ja toimikortin, mikä on omaishoitajille tarkoitettu. Turvallisia vuosia esite on meillä jaossa ihan systemaattisesti, esimerkiksi juurikin omaishoidon alkaessa. Nyt meillä on iso messutapahtuma ensi viikolla, jonka kokonaisena aiheena on kaatumisten ehkäisy. Eli sinne tulee, siellä käy suurin piirtein sen päivän aikana siellä messuhallissa semmoinen 600 henkeä. No sitten mitä meillä on myöskin sovittu, niin meillä tehdään kaatumisen ehkäisy verkkokoulutus. Jokainen työntekijä suorittaa tämän. Siihen on tunti työaikaa annettu ja se on sitten otettu sieltä todistukset, ja se on jokaisen myöskin työntekijän osaamista, että he ovat käyneet tämmöisen verkkokoulutuksen. No sitten mitä se RAI ikinä on? Tosiaan se on se mukautettu raportti, ja valmistuu, kun sen henkilön kokonais-RAI-arviointi valmistuu. Ja todellakin pitää sisällään noita, mitä tuossa Satu jo näytti, muun muassa niitä aikaisempia kaatumisia, kaatumisvaaraa lisäävät lääkkeet, ravitsemukseen liittyviä vastauksia ja niin edelleen. Ja lisäksi meillä myöskin seurataan sitten sitä hoidon laadun mittarina. Eli palauteraportista haetaan niitä esiintyvyyslukuja, katsotaan niitä kaatumisten määriä. Ja lisäksi meillä on myös RAI-laatumoduliin
tehty sekä HC:ssä että LTC:ssä näitä laatuanalyysejä, millä sitten voidaan tarkastella siellä yksikössä, että miltä se meidän yksikkö näyttää tämän asian tiimoilta. Tässä sitten se kuvio siitä, että miten tämä homma menee, kun uusi asukas saapuu esimerkiksi asumispalveluihin. Hänelle tehdään RAT-arviointi mahdollisimman nopeasti sen asukkaan tullessa palveluihin ja tarkastetaan sitä kaatumisen riskiä. Kirjataan tiedot potilastietokertomukseen ja päivitetään hoitosuunnitelma. Toteutetaan tarvittavat kaatumisen ehkäisyn toimenpiteet. RAI-arviointi tehdään vähintään kuukauden kuluessa siitä tai viimeistään, kun asukas on tullut. Ja uudelleen kuukauden päästä tarkastellaan tuon niin sanotun RAI-ikinäraportin kautta sitä kaatumisen riskiä. Ja taas päivitetään hoitosuunnitelma sen mukaan, mitä tarvit näyttää. Vanha asukas menee sen normaalin RAI-arviointisyklin kautta sen vähintään sen puolivuosittaisten arviointien mukaan. Kotihoidossa on hyvin vastaava samanlainen prosessi, muuta kuin että siellä vaan on käytössä sitten tuo FROP-mittari, lyhyenä kaatumisvaaran arvioinnin mittarin. Asumispalveluista otin tuommoisen asukastapauksen, tosiaan 86-vuotias nainen, jolla perussairauksina nuo aivoinfarktin jälkitila, depressio, osteoporoosi, kilpirauhasen vajaatoiminta ja tablettihoitoinen diabetes. Hän on alun pitäen muuttanut asumispalveluyksikköön tammikuussa 2015 saaden FRAP-pisteitä 11, eli hänellä on ollut lievästi kohonnut kaatumisvaara. Ja tarvittaessa siellä sitten nimenomaan se tasapainon ja liikuntakyvyn ylläpitäminen oli sitten se, mihin panostettiin. Viimeisemmässä RAI-arvioinnissa hänellä oli ADLH1, eli ohjauksen tarvetta, ja CPS2, kognition lievä heikkeneminen. Hän on hyvin tarkka omista rutiineistaan ja asioistaan, viihtyy omissa oloissaan. Hän on semmoisessa asumispalveluyksikössä, jossa on paljon ohjelmaa, mutta hän ei jostain syystä halua niihin hirveän paljon osallistua. Mutta hänellä on semmoinen vahvuus, että hän haluaa selviytyä mahdollisimman omatoimisesti ja itsenäisesti asioistaan. Hänen lähin omainen on sisar. No sitten viimeisimmässä RAI-ikinässä huhtikuulta 2017 hänellä lähimuisti toimii, se on hänen vahvuutensa. Ja myöskin useimmiten hänellä on sitä itsenäistä päätöksentekokykyä. Hän tarvitsee siirtymiseen yhden henkilön fyysisen avun ja hänellä on kohtalaisesti kipuja päivittäin. Hän on toisinaan pidätyskyvytön, mutta vahvuutena se, että hän ei ole kaatunut. Hän jättää ruuastaan kuitenkin syömättä. Mutta paino ei silti kuitenkaan onneksi ole laskenut. Kokonaislääkemäärä hänellä on 13. No mitä sitten hoitosuunnitelmaan työntekijät olivat hänen kohdallaan nostaneet asioita? Liikkumisessa avustaminen ja turvallisuudesta huolehtiminen. Hän liikkuu apuvälineen, hän eevatelineen avulla ja liikkeelle lähdössä hän tarvii sen yhden henkilön avun. Ja kun huolehditaan, että hänellä on se apuväline siinä saatavilla ja varmistetaan, että asukkaalla on myöskin jarrutossut jalassa silloin, kun hän lähtee liikkeelle. Huolehditaan riittävästä ravitsemuksesta, huomioiden diabeetikon ruokavalio ja verensokerin heittelyt ja riittävä kipulääkityksen huomioiminen. Ja kokonaislääkityksen säännöllinen arviointi, hänelle oli tehty myöskin ihan kokonaisvaltainen lääkityksen tarkistaminen. Sosiaalisen osallistumiseen yhteistyössä sisaren kanssa, eli hän lähtee sisaren kanssa esimerkiksi ulkoilemaan, mutta ei välttämättä sitten esimerkiksi työntekijöiden kanssa, mutta sisarta on myös informoitu hänen kaatumisen riskistään. Hän osallistuu mielellään tämmöiseen hengelliseen toimintaan siinä yksikössä, mutta ei niinkään esimerkiksi mihinkään tämmöiseen jumppajuttuun tai muuta. Mutta sitten omassa huoneessaan hän saattaa tehdä vaikka nostella puntteja, käsipainoja tai jotakin tällaista liikuntaohjelmaa. No miten tämä implementointi sitten meillä on näkynyt? No ensiksikin se, että on syntynyt se yhtenäinen toimintatapa. Ja se on myös nostettu osaksi perehdytystä. Kirjaaminen on parantunut, on
tilastot näyttää ihan toisen näköiseltä. Ensinhän ne luonnollisesti nousi ja ajateltiin, että no voi hyvänen aika, mutta kun nehän ei oltu tehty siis alun pitäen oikein. Eli niitä kaikkia kaatumisia ei oltu viety sinne. Fratin ja tropin käyttö on ihan selkeästi. Ne on lisätty myöskin esimerkiksi ne Hypron, kun tehdään kaatumisen tämmöinen Hypro-tapahtuma kirjataan, niin siellä kysytään, että onko frat ja, tai frop-arviointi tehty ja kuinka paljon niiden pisteet ovat olleet. No, RAIn luotettavuudesta edelleenkin, siis mä oon hypännyt RAIin mukaan silloin 2012 ja edelleenkin mä koko ajan sitä perkaan, että onko ne tulokset luotettavia, mitä sinne kirjataan. Kirjataanko esimerkiksi, niin kuin Satu tuossa peräänkuulutti, myöskin ne kaikki kaatumiset sinne, niin kuin kuuluu. No, on huomattu myöskin tämä, että tunnistetaan paremmin sen ravitsemuksen ja lääkehoidon merkitys siihen kaatumisen riskiä nostavaksi tekijäksi. Ja kokonaisuudessaan esimerkiksi ravitsemus on nostettu nyt sitten yhdeksi isoksi laatuindikaattoriksi meille ensi vuodeksi kokonaisuudessaan. Akuuttiosastoilta tuli palautetta, kun tuossa kysyin, kun olin pitämässä esimiehille semmoista infoa taas tämän asian lisääntymisestä tai leviämisestä koko Hykyn alueelle, niin akuuttiosastot kertoi, että he on ihan selkeästi kiinnittänyt huomioon siihen esteettömyyteen siellä osastoilla. Kuntoutusosastolla, jossa on paljon apuvälineitä tai muuta, niin sanoi, että ne huoneet on joskus niin ahtaita, että ei tiedä kuinka päin siellä hoitajaka pudottelisi, että on huomattu se, että ei vitsi, että tämä huone pitää ensiksi järjestää, että täällä pystyy turvallisesti liikkumaan. Ja esimiehet ovat nostaneet tämän ikinä osaamisen myöskin osaksi kehityskeskustelua, että he käyvät sitä työntekijän kanssa sitä osana sitä omaa työn arviointia. No, tässä sitten muutamia kuvia siitä arjesta, ikinä arjesta. Tuossa esimerkiksi on ollut viime helmikuussa vietetty Lepolassa ikinä kuuta. Eli siellä on tarkastettu kaikki asukkaiden nämä, jalkumet on minun murretta, mitä käytän. Siellä on tarkistettu lääkelistat, siellä on tarkistettu, että arvioinnit on niin kuin pitää. Tuossa tuo kuva, missä kulkee tuommoinen herra, niin ehkä näkyy huonosti. Hänellä on päänsä päällä hernepussi ja hän pujottelee tuommoista tyhjistä muoviämpäreistä tehtyä pujottelurataa. Ja aika jännää se oli, mutta kyllähän hän sitten sen radan selvitti. Tässä on yhteistyötä tehty fysioterapia- ja sairaanhoitaja-opiskelijoiden kanssa akuuttiosaston aulassa. Täällä myöskin kuvia siitä, miten on sitä mietitty. Ulkoilu on yksi asia, joka kuuluu meidän jokaisen asumispalveluyksikön ihan arkeen. Eli siellä on joko työntekijät, jotka ulkoiluttaa, tai sitten siellä on esimerkiksi tämmöinen kotihoidon tukiryhmä, joka voi käydä ulkoiluttamassa. Omaiset ulkoiluttaa, jossakin yksikössä on päivätanssit ja sitten sitä asunnon esteettömyyttä ja on mietitty tuolla myöskin. Vastuuhenkilöitä meillä on nimettynä tähän työhön tämän nimiset, eli meidän tulosyksikköpäällikkö kuntoutuksen puolelta Pirkko Heinonen, Iiris Salomaa ja minä. Kiitos. Kiitos. Pysy vähän hei Tiina siinä. Niin kysymyksiä nouseeko? Tuolta päin. Tuonne. Kimmo tuonne. Keskikäytävä. Anne Heikkilä Kouvolasta. Sadulle kysymys, joka nousi tuossa, että ootteko jossain vaiheessa tai missään vaiheessa miettineet sitä, että päihteiden käyttö on myös yksi vaaraindikaattori. Nyt perustelen miksi, että Kouvolassa kun tehdään tapea kaikille kaatumispotilaille, niin siellä top 3 kotihoidossa nousi alkoholin käyttö. Eli ikäihmiset käyttää myös aika paljon alkoholia. Joo, kyllä ollaan. Ja just tätä mietin, että yksi modifiointava tekijä vielä ennen kuin pistetään tuo jakoon, niin sinne kotihoitoon pitää nostaa se. Kyllä ilman muuta se alkoholin mukaan. Kyllä, oikein hyvä. Nostit esiin asia.
kommentti siihen myöskin, että se näkyy asiakasohjaajien työssä, jotka tekee sitä laajaa palvelutarpeen selvittämistä, niin se on koko ajan nouseva trendi ihan selkeästi. Sitten muita kysymyksiä. Mulla on kysymys. Semmoinen, kun kuuntelin tätä esitystä, niin kun sä puhut tuosta hoitosuunnitelmasta, että te käytätte kun tämä RAI ikinä, ja sitten mä ymmärsin, että se on tämä mukautettu raportti. No kun tekee tuon asiakkaan RAI-arvio, niin sinähän tulee se yhteenvetoraportti. Niin teettekö te niiden molempien pohjalta se hoitosuunnitelman vai tämän RAI ikinä? No tietysti sinne nostetaan sekä että molemmista, joo, niitä asioita. Ja nyt me ollaan ison uuden asian äärellä, että siksi tämä kirjaaminen nousee varmaan meidän seuraavassa ikinä avainosaajien verkostopäivässä esille. Me muutetaan koko PH-hykyssä yhtenäiseen potilastietojärjestelmään, että meidän pitää tehdä uudet kirjaamisohjeet myöskin tästä asiasta. No, sitten vielä toinen. Satu, sä toit siinä puheessaan se, että niin kuin tunnistaa, että tämä kaatumisvaara, mutta on tärkeää myös niin kuin tarkastella ja arvioida sitä kaatumisvaaraa sellaisiltakin henkilöiltä, joilla ei ole todettu sitä kaatumisvaaraa. Niin onko tässä niin kuin tarkoitus, tämä voi olla teille molemmille, että kun tulee se asiakkaan arviointi ja sitten tulee tämä RAI ikinä, että kun niitä voi tullakin yllätys, että tässä onkin henkilö, jolla on kaatumisvaara. Joo, sanoin ehkä vähän epäselvästi, mutta juurikin sitä, että tämä varsinkin on sitten kotihoidon palvelussa tai pitkäaikaishoidossa, niin kaikilla on jonkin asteinen kaatumisvaara, että voi sanoa, että ei ole sellaista, mutta se, että juuri aina monesti ajatellaan, että katsotaan se, että jos sitä aikaisempaa kaatumista ei ole, niin se ei niin kuin, että no eihän täällä, että hänellä ole, vaan juurikin, että tämä väline nyt olisi sitä, että se toisi myöskin ihan kaikkien kohdalla sen vaaran esille ja sinne mahdolliset vaaratekijät, jotka olisi tulevaisuudessa mahdollisesti vaikuttaisi, aiheuttaisi sen kaatumisen. Ja tuohon, mikä se käytäntö, vielä vastaan siihen, että joskus kun olin teidän siellä verkostopäivissä ja juteltiin silloin alkuaikoina näiden avainhenkilöiden kanssa ja he olivat kokeilleet tätä RAI-ikinää ja sieltä niin kuin tuli tämmöisiä aha-elämyksiä, että hei, nyt mä tajuan, että nämäkin asiat liittyy kaatumisiin, koska liittyy hän siinä hoidossa hirveän moneen muuhunkin asiaan. Mutta se yhdistäminen, että hei, tämä kuuluu tähän kaatumisiin, niin se tämän niin kuin RAI-ikinän kautta jotenkin tuli tämmöisiä mun mielestä ilahduttavia aha-elämyksiä. No sitten yleisölle, niin miltä tämmöinen kuulostaa, että me kuultiin nyt Päijät-Hämeessä, että minkälainen tämmöinen toimintamalli, ja te olette jo aika kauan sitä nyt niin kuin käytännössä, ja se vie aina oman aikansa, niin miltä teistä kuulostaa tämmöinen, jos te ottaisitte tämän sen omaan yksikköön? Tulisiko kommenttia, että miltä tämä kuulostaa, että jos ajatellaan, että aamupäivällä tuli siellä Timo Sinervankin puheessa, että se kiire. Niin miltä teistä tuntuu tämmöinen, että teille tulisi tämmöinen malli, tämmöinen RAI ikinä siihen? Niin tuleeko tässä semmoista niin kuin tavallaan työvälinettä löytää niitä, kun ajattelee näitä iäkkäitä heidän tarpeitaan, että tulee tämä kaatuminen? Mä oon Eeva Kerttunen-Mirtas. Paljon oon miettinyt tätä kaatumista. Nimenomaan muistisairaiden tämmöisten asukkaiden kohdalla tehostetussa palveluasumisessa. Ja on niin kuin työryhmän kanssa yritetty perata niitä asioita, että mitkä altistaa. Ja myös sitä, että miten me voidaan niin kuin ennaltaehkäistä. Ja mä koen henkilökohtaisesti esimiehen, että se on aika hankalaa. Se on aika työlästä etsiä. Se on niin kuin niitä tekijöitä. Että voisi ollakin ihan hyvä, että olisi joku väline. Jos muilla tuleeko ajatuksia tai kommenttia? Kiitti. Mä oon Kustaan kartanosta ja mä olisin kysynyt tuosta, että miten tämä näkyy teillä niin kuin päivittäisessä kirjaamisessa, tämä kaatumisriski? No tietenkin, kun se on nostettu sinne hoitosuunnitelmaan selkeästi se, että mitä tavoitteita on asetettu tälle niin kuin kyseiselle esimerkiksi tälle asukastapauksellekin, niin myöskin huomioida niitä asioita siellä ihan selkeästi
siinä päivittäisessä kirjaamisessa myöskin, ja sitten sitä kannustamista siihen liikkumiseen ja kaikkia näitä asioita. Ihan sen hoitosuunnitelman rungon ja tavoitteiden mukaan. No, kiitos Tiina ja Satu. Meidän varmaan pitää mennä tämän ohjelman mukaan, että meillä on nyt tuo kahvitauko.